No niin, ja tervetuloa taas Tammenkotikanavalle. Meillä onkin edellisen videon myötä täällä jonkin verran uusia seuraajia. Kesä on kääntymässä syksyksi, mutta niin kuin näkyy, niin kauniita säitä vielä riittää. Niin ajattelin, että minäpä teen tämmöisen hyvin kevyellä editoinnilla ilman mitään varsinaista esivalmistelua lyhyen videon tietynlaista jälkipyykkiä kanavan ihan tuolta ensimmäisistä videoista. Kyseessä on siis ämpäriperunat, sankoperunat, miksi niitä nyt haluakin kutsua. Se taisi olla 3. video tällä kanavalla. Tuntuu, että siitä on yllättävän kauan aikaa jo vierähtänyt. Noita videoita on itse ainakin vähän vaikea katsoa, koska kanavan tyyli on aika paljon muuttunut noista ajoista lyhyessä ajassakin. Mutta niin, pitemmittä puhetta. Ajattelin, että kumotaan nämä sangot tähän. Katsotaan, kannattiko ämpäriperunoiden kokeilu. Mä en ole näitä aikaisemmin yrittänyt tällä lailla kasvattaa. Mulla on aikaisemmin ollut perunamaassa. Ja no, nyt nähdäänkin sitten vähän itsellekin uutena asiana, että kannattiko tämä homma ollenkaan. Ihan lyhyesti siitä, että miksi ämpäriperunat eikä tavallinen perunamaa. Siinä on useitakin hyötyjä. Perunat on aika halpoja. Niille ei sen takia kannata omistaa kauhean tärkeää keskeistä maatilkkua omasta kasvimaasta tai pihasta, vaan paljon mieluummin kannattaa miettiä, että missä on semmoinen kolkka, joka on pienellä käytöllä, ja yrittää saada siitä ehkä mahdollisimman paljon irti. No näissä ämpäriperunoissa nyt nimenomaan on se hyvä puoli, että ne pystyy siirtämään aika pieneenkin tilaan, ja jos siihen tuleekin käyttöä sille tilalle, niin ne voi siirtää toiseen paikkaan. Samoin ne voi olla alkukesästä lämpimämmällä kasvupaikalla ja myöhemmin sitten ei niin pahteisella paikalla, jos esimerkiksi osoittautuu, että kesä on kuuma ja kuiva. No muita hyötyjä on se, että yleensä juuri tällaisella, vaikka tämmöisissä kasvulaatikoissa tai kasvimaalla ylipäänsä, se tila on aika tehokkaasti käytetty, ja jos jotain kasveja laittaa kasvamaan perunoiden kanssa, niin kun perunoita sitten satoa korjaa, niin se on semmoista, se rikkoo sen maanpinnan aika kovasti. Jos siinä on paljon muita kasveja ympärillä, niin nehän siinä sitten tärveltyy pitkälti perunoita kerätessä. Ja perunat myös vie sen maatilkun, johon ne laittaa, niin melkein koko kasvukaudeksi, eli siinä ei pysty tämmöistä maankäytön kiertoa toteuttamaan, koska ne perunat on siellä oikeastaan keväästä tänne syksyyn asti, no riippuen tietysti vähän lajikkeesta ja haluaako uusia perunoita vai ei. No joo, kumotaan nyt nämä sangot tähän. Täältä aika hyvältä näyttää. Ainakin ekan osalta. Perunahan on tosiaan kasvina vaatimaton. Se ei vaadi maaperältä juuri mitään. Itse asiassa sitä ei oikein kannatakaan sillä lailla lannoittaa. Altistaa ennemminkin sitten perunan taudeille. Ja kastelun osaltakin, no nämä kyseiset sangot, niin meillä oli muutama semmoinen aika kuiva jakso tuossa kesällä, niin 2 kertaan taisin näille vähän päästää vettä, mutta muuten oleellisesti ne on kasvanut ihan itsekseensä ilman minkäänlaista perään katsomista. Nämähän on ollut siis tällä lailla kuihtuneena keräysvalmiina jo varmaan kuukauden. Mutta on ollut yksinkertaisesti niin paljon muuta tekemistä, että en ole ehtinyt näitä kerätä. Ja nyt vasta pääsen sitten
asiaan. Sehän ei siis sinänsä haittaa. Perunat säilyy todella hyvin täällä mullan seassa. Tämä on itse asiassa, kun meillä ei ole mitään perunakellaria tai mitään muutakaan oikein semmoista isoa hyvää tilaa perunoille, niin näiden sadonkorjulla ei varsinaisesti ole mikään kiire. Nämä voi ihan antaa olla täällä, kunnes niille on sitten käyttöä ja parempi aika niiden keruulle. No, toivottavasti mä en ihan hirveästi mikkiä tässä touhutessa sohi, ettei tuo äänenlaatu kauheasti vaihtelisi, mutta pahoittelen, jos vähän semmoista siinä tulee. Pieniä perunoita täältä seasta tulee jonkin verran. Oli noita isojakin tossa. Kyllä. Oliko se suurin piirtein kilo istutusperunoita, joita mä tähän laitoin. Kyllä tuossa nyt jo isompi määrä on satoa tullut. Sitten vielä viimeinen. Mun mielestä ihan kiva sato tällaisella hyvin matala-energisellä tavalla kasvattaa näitä. Juuri mitään tosiaan ei nyt näiden eteen ole koko kesänä tehty, vaan ne on saanut kasvaa tuolla sangoissaan. No niin, tässä sangossa oli ihan kokeiluna tämmöisiä jotain viimevuotisista jääneitä. Tää oli joku Queen Violet, joku sen tyyppinen, tämmönen vähän erikoinen peruna. Joskus sitä kokeilin aikaisemminkin ja se ei kyllä oikein ainakaan mulla onnistunut. Näistä tulee aika pieniä näistä perunoista mulla. Ehkä mä en nyt jotain niiden sielunelämästä ole ihan täysin ymmärtänyt, koska ne ei ole kyllä oikein onnistunut mulla. Jos ihmettelet, että miksi tää on näin hirveän märkää tää vesi, tässä tuli just pari päivää sitten ihan pari päivää sitten ihan kaatamalla valtava määrä vettä täällä. Että tää on nyt vähän ehkä märempi kuin tämä normaalisti olisi. Näin. Se oli aika helposti tuo sato tuosta kerättävissä. Aivan kiva kasa tuli perunoita. En tiedä näkyykö se koko kasa sinne kameralle kuinka hyvin. Kerätään nyt vaikka vielä tuohon niin en tosiaan väitä olevani mikään perunanviljelyn asiantuntija tai asiantuntija nyt oikeastaan muutenkaan, mutta tällainen todella pienellä effortilla sangoissa, jotka on helppo siirrellä, jotka oli myös tosi halpa toteuttaa ja jotka voi uudelleen käyttää, niin tämä oli tällaisessa hinta kautta vaiva kautta hyötysuhteessa mun mielestä tosi hyvä tapa toteuttaa tätä perunanviljelyä. Ja tätähän pystyy nyt tekemään sitten semmoisella pihallakin, jossa ei välttämättä pinta-alaa ole kovin paljon kasvimaalle. No sangot ei, tai ämpärit, saavit, miksi näitä nyt kutsuukin, niin ei näe vie paljon tilaa ja niitä pystyy siirtelemään, jos ne sitten on vaikka jonkun muun toiminnan tiellä. Niin ei muuta kokeilemaan. Tämähän on aivan mahtavaa. Perunoiden sadonkorjuu on varmaan hauskinta touhua, mitä puutarhassa voi tehdä. Vaikka tosiaan, eihän peruna nyt kaupasta ostettuna paljon tosiaan maksakaan, mutta tää on kiitollista. Perunat on niin vaatimattomia kasveja, ne antaa anteeksi, perunat ei tuomitse. Ja tällainen lyhyt video ensi vuonna kokeilemaan ämpäriperunoita. Nähdään seuraavassa videossa.